Foreign Service Institute. Conversational Finnish. Unit 13. Holidays and church. Nouns. Substantiiveja. Pyhäinpäivä. Marianpäivä. Arkkipiispa. Kristuksen taivaaseen astumisen päivä. Helatorstai. Ateisti. Kaste. Baptisti. Kanttori. Kirkko. Kirkkopyhä. Arkipyhä. Siviilirekisteri. Ehtoollinen. Konfirmaatio. Rukouspäivä. Hiippakunta. Pääsiäinen. Pääsiäispäivä. Loppiainen. Aatto. Uskontokunta. Lippu. Lipputanko. Vapaa-ajattelija. Hautajaiset. Kuokkavieras. Pitkä perjantai. Tervehdys. Juhlapäivä. Loma. Hiljainen viikko. Horisontti. Itsenäisyyspäivä. Kutsuvieras. Johannes Kastaja. Ilo. Laki. Paaston aika. Pappila. Kiirastorstai. Vappu. Kaatuneiden muistopäivä. Metodisti. Juhannus. Pastori. Äitien päivä. Nimipäivä. Uuden vuoden päivä. Uusi vuosi. Kuolin ilmoitus. Muistokirjoitus. Palmusunnuntai. Seurakunta. Helluntai-seurakunta. Kutsut. Juhlat. Pidot. Ajanjakso. Pappi. Uskonto. Roomalaiskatolilainen. Pelastusarmeija. Laskiainen. Laskiaistiistai. Saarna. Suru. Pyhäkoulu. Synagoga. Kiitospäivä. Häät. Helluntai. Veteraani. Rintamamies. Aseveli. Kirkkoherra. Verbs. Verbejä. Kastaa. Viettää.
Valittaa surua. Ottaa osaa suruun. Onnitella. Päättyä. Paastota. Liputtaa. Tervehtiä. Kutsua. Säätää. Laskea. Saarnata. Nostaa. Adjectives, adjektiiveja. Anglikaaninen. Vakiintunut. Kirkollinen. Pyhä. Juutalainen. Luterilainen. Metodistinen. Muhammettilainen. Virallinen. Ortodoksinen. Roomalaiskatolinen. Maallinen. Kutsumaton. This is the end of the word block. Holidays, juhlapäivät. Sequences 1 to 3 for comprehension. Katsotaan nyt suomalaista almanakkaa. Siinä on paljon asiaa. Niin on. Nimipäivät ja auringon nousun ja laskun ajat, viiden eri horisontin mukaan. Huomatkaa, että meillä on 7 kertaa vuodessa kaksoiskirkkopyhiä. Tämän lisäksi on 2 niin sanottua maallista juhlapäivää, toukokuun 1. päivä vappu ja joulukuun 6. päivä itsenäisyyspäivä. Vietetäänkö Suomessa äitienpäivää? Tietysti, toukokuun 2. sunnuntaina. Entä kiitospäivä? Vietetäänkö sitä? Kiitospäivää ei vietetä, eikä myöskään veteraanien päivää. Dialogue for repetition. Sequence 1. Ensimmäinen jakso. Katsotaan nyt suomalaista almanakkaa. Siinä on paljon asiaa. Niin on. Nimipäivät ja auringon nousun ja laskun ajat, viiden eri horisontin mukaan. Sequence 2. Toinen jakso. Huomatkaa, että meillä on 7 kertaa vuodessa kaksoiskirkkopyhiä. Tämän lisäksi on 2 niin sanottua maallista juhlapäivää. Toukokuun 1. päivä, vappu, ja joulukuun 6. päivä, itsenäisyyspäivä. Vietetäänkö Suomessa äitienpäivää? Tietysti. Toukokuun 2. sunnuntaina. Sequence 3. Kolmas jakso. Entä kiitospäivä? Vietetäänkö sitä? Kiitospäivää ei vietetä, eikä myöskään veteraanien päivää. Colloquial dialogue for comprehension. Katsotaan nyt suomalaista almanakkaa. Siinä on paljon asiaa. Joo, nimipäivät ja auringon nousun ja laskun ajat, viiden eri horisontin mukaan. Huomatkaa, että meillä on 7 kertaa vuodessa kaksoiskirkkopyhiä. Tämän lisäksi on 2 niin sanottua maallista juhlapäivää, toukokuun 1. päivä vappu ja joulukuun 6. päivä itsenäisyyspäivä. Vietetäänkö Suomessa äitienpäivää? Tietysti, toukokuun 2. sunnuntaina.
Entäs kiitospäivää? Kiitospäivää ei vietetä, eikä myöskään veteraanien päivää. Variations for repetition. Katsotaan almanakkaa. Katsotaan allakkaa. Katsotaan kalenteria. Milloin vietetään hiljaista viikkoa? Milloin vietetään pääsiäisviikkoa? Milloin vietetään paaston aikaa? Reading for comprehension. Kirkolliset juhlapäivät. Loppiaista vietetään tammikuun 6. ja 12. päivän välisenä lauantaina. Marian päivää maaliskuun 22. ja 28. päivän välisenä sunnuntaina. Tai jos tämä sunnuntai on palmusunnuntai tai pääsiäispäivä, palmusunnuntain edellisenä sunnuntaina. Kristuksen taivaaseen astumisen päivää vietetään rukoussunnuntain edellisenä lauantaina. Rukoussunnuntai on 5. pääsiäisen jälkeinen sunnuntai. Helluntain valmistuspäivää vietetään helluntain edellisenä lauantaina. Johannes Kastajan päivää vietetään kesäkuun 20. ja 26. päivän välisenä lauantaina. Ja pyhäinpäivää lokakuun 31. ja marraskuun 6. päivän välisenä lauantaina. Viikkonumerointi. Kansainvälisen standardisoimisjärjestön eli ISO:n mukaisesti Suomi siirtyi uuteen viikkonumerointijärjestelmään vuonna 1973. Uuden järjestelmän mukaan viikkonumero tarkoittaa aina 7 päivän ajanjaksoa, ja viikko 1 on vuoden ensimmäinen viikko, johon sisältyy vähintään 4 uuden vuoden päivää. Viikon ensimmäinen päivä on aina maanantai. Sequences 4-6 for comprehension. Kaatuneiden muistopäivää vietetään toukokuun 3. sunnuntaina. Silloin liput ovat puolitangossa. Olen aivan ymmällä siitä, milloin Suomessa liputetaan. Almanakasta näkyvät yleiset liputuspäivät. No niin, kysyä, onko teillä Halloween? Ei toki. Pahat henget ovat liikkeellä kiirastorstai yönä. Silloin rullit vierailevat navetoissa. Mutta se ei ole hauskaa, päinvastoin. Sen sijaan laskiaistiistai on hauska päivä. Kaikki, jotka kynnelle kykenevät, laskevat mäkeä. Onko teillä erityisruokia juhlapäivinä? Laskiaisena syödään laskiaispullia ja pääsiäisenä mämmiä. Vappuna taas syödään simaa tippaleipien kera. Ja jouluna on kinkkua, lipeäkalaa, riisipuuroa ja joulutorttuja. Dialogue for repetition. Sequence 4. 4. jakso. Kaatuneiden muistopäivää vietetään toukokuun 3. sunnuntaina. Silloin liput ovat puolitangossa. Olen aivan ymmällä siitä, milloin Suomessa liputetaan. Almanakasta näkyvät yleiset liputuspäivät. Sequence 5. 5. jakso. Unohdin kysyä, onko teillä Halloween? Ei toki. Pahat henget ovat liikkeellä kiirastorstai yönä. Silloin rullit vierailevat navetoissa. Mutta se ei ole hauskaa, päinvastoin. Sen sijaan laskiaistiistai on hauska päivä. Kaikki, jotka kynnelle kykenevät, laskevat mäkeä. Sequence 6. 6. jakso. Onko teillä erityisruokia juhlapäivinä? Laskiaisena syödään laskiaispullia
ja pääsiäisenä mämmiä. Vappuna taas juodaan simaa tippaleipien kera. Ja jouluna on kinkkua, lipeäkalaa, riisipuuroa ja joulutorttuja. Colloquial dialogue for comprehension. Kaatuneiden muistopäivää vietetään toukokuun 3. sunnuntaina. Silloin liput on puolitangossa. Mä oon ihan ulalla siitä, koska Suomessa liputetaan. Allakasta näkyy yleiset liputuspäivät. Mä unohdin kysyä, onko teillä Halloween? Eihän toki. Pahat henget on liikkeellä kiirastorstai yönä. Silloin rullit vierailee navetoissa. Mutta se ei ole hauskaa, päinvastoin. Sen sijaan laskiaistiistai on hauska päivä. Kaikki, jotka kynnelle kykenee, laskee mäkeä. Onko teillä erityisiä ruokia juhlapäivinä? Laskiaisena syödään laskiaispullia ja pääsiäisenä mämmiä. Vappuna taas juodaan simaa tippaleipien kanssa, ja jouluna on kinkkua, lipeäkalaa, riisipuuroa ja joulutorttuja. Useful information for comprehension. Liputuspäiviä. Viralliset. Kalevalan päivä. Suomalaisen kulttuurin päivä. Helmikuun 28. Vapunpäivä, suomalaisen työn päivä, toukokuun 1. Äitien päivä, toukokuun 2. sunnuntai. Puolustusvoimain lippujuhla, kesäkuun 4. Suomen lipun päivä, juhannuspäivä. Itsenäisyyspäivä, joulukuun 6. Virallisia liputuspäiviä ovat myös ne päivät, joina kansanedustajien vaalit toimitetaan, sekä päivä, jolloin tasavallan presidentti astuu toimeensa. Vakiintuneet. Runebergin päivä, helmikuun 5. Mikael Agricolan päivä, huhtikuun 9. Snellmanin päivä, toukokuun 12. Kaatuneiden muistopäivä, toukokuun 3. sunnuntai. Aleksis Kiven päivä, lokakuun 10. Svenska Dagen, ruotsalaisuuden päivä, marraskuun 6. Liputus alkaa kaikkina vuoden aikoina kello 8 ja päättyy auringon laskiessa, kuitenkin viimeistään kello 21. Kaatuneiden muistopäivänä liput lasketaan normaaliliputuksesta suruliputukseen kello 10-14 väliseksi ajaksi. Suomen lipun päivän liputus alkaa jo juhannusaattona kello 18 ja päättyy vasta juhannuspäivänä kello 21. Itsenäisyyspäivänä liput lasketaan kello 20. Lippu on tangossa. Lippu on puolitangossa. Lipun nosto. Lippu nostetaan. Lipun lasku. Lippu lasketaan. Sequences 7-9 for comprehension. Onko Suomessa valtion uskonto? Suomessa on voimassa uskonnonvapauslaki, joka säädettiin vuonna 1923. Mutta kirkkoa ei ole erotettu valtiosta vai mitä? Ei ole. Meillä on kaksi niin sanottua valtion kirkkoa. Suomen evankelis-luterilainen kirkko ja ortodoksinen kirkko. Eikö teillä ole muita uskontokuntia lainkaan? On toki. Meillä on pieni roomalaiskatolinen kirkko sekä useita pieniä niin sanottuja vapaakirkkoja. Dialogue for repetition. Sequence 7, 7. jakso. Onko Suomessa valtion uskonto? Suomessa on voimassa uskonnonvapauslaki, joka säädettiin vuonna 1923. Sequence 8, 8. jakso. Mutta kirkkoa ei ole erotettu valtiosta vai mitä? Ei ole.
Meillä on kaksi niin sanottua valtion kirkkoa. Suomen evankelis-luterilainen kirkko ja ortodoksinen kirkko. Sequence 9. 9. jakso. Eikö teillä ole muita uskontokuntia lainkaan? On toki. Meillä on pieni roomalaiskatolinen kirkko sekä useita pieniä niin sanottuja vapaakirkkoja. Colloquial dialogue for comprehension. Onko Suomessa valtionuskonto? Suomessa on voimassa uskonnonvapauslaki, joka säädettiin vuonna 1923. Mutta kirkko ei erotettu valtiosta vai mitä? Ei ole. Meillä on kaksi niin sanottua valtionkirkkoa. Suomen evankelis-luterilainen kirkko ja ortodoksinen kirkko. Eikö teillä ole muita uskontokuntia lainkaan? Totta kai. Meillä on pieni roomalaiskatolinen kirkko sekä useita pieniä niin sanottuja vapaakirkkoja. Useful information for repetition. Kirkossa on menossa kastetoimitus. Kirkossa on menossa häät. Kirkossa on menossa vihkitoimitus. Kirkossa on menossa konfirmaatio. Kirkossa on menossa ehtoollisjumalan palvelus. Kirkossa on menossa hautajaiset. Lapset ovat pyhäkoulussa. Lapset ovat rippikoulussa. Lapset ovat uskontotunnilla. Kuulun metodistikirkkoon. Kuulun baptistiyhdyskuntaan. Kuulun helluntaiseurakuntaan. Kuulun pelastusarmeijaan. Kuulun siviilirekisteriin. Hannu ei kuulu kirkkoon. Hän on vapaa-ajattelija. Hannu ei kuulu kirkkoon. Hän on kirkosta eronnut. Hannu ei kuulu kirkkoon. Hän on ateisti. Useful information for repetition. Sydämelliset onnittelumme syntymäpäivänne johdosta. Onnittelen hääpäivänne johdosta. Parhaat onnittelut. Onneksi olkoon. Otan osaa surunne. Valitan suruanne. Pidämme ristiäiset. Pidämme nimipäivät. Pidämme syntymäpäivät. Pidämme häät. Pidämme vihkiäiset. Pidämme hautajaiset. This is the end of tape 1, unit 13. Conversational Finnish.